Hei ystävät! Tervetuloa Stories with Shivaram-kanavalle. Tänään tarinassamme tutustumme siihen, miten Suomessa on keksitty uusi tapa hyödyntää maanalaisten datakeskusten lämpöä ja jakaa sitä koteihin ja kaupunkeihin. Kun koko maailma kamppailee ilmastonmuutoksen kanssa, jotkut maat ovat lähteneet liikkeelle uusilla ideoilla. Näistä maista Suomi on ehdottomasti mainitsemisen arvoinen. Tämä maa on alkanut toteuttaa upeaa ympäristöystävällistä menetelmää. Kyse on siitä, että maanalaisten datakeskusten tuottamaa lämpöä ei hukata, vaan se hyödynnetään kaupunkien lämmitysjärjestelmissä. Tällä tavalla kodeissa, toimistoissa, kouluissa ja sairaaloissa sekä muissa julkisissa rakennuksissa saadaan lämpöä. Tämän ansiosta ei ainoastaan sähkökulut pienene, vaan myös hiilidioksidipäästöt vähenevät merkittävästi. Mutta mikä tämä datakeskus oikeastaan on? Otetaan ensin helposti selvää, mitä datakeskus tarkoittaa. Kaikki arjessa käyttämämme mobiilipuhelimet, internet, YouTube, WhatsApp, pankkisovellukset ja erilaiset verkkokurssit, niiden kaikkien taustalla toimii. Tarvitaan suuria tietokoneita. Näitä suuria tietokoneita ja niiden sisältämiä järjestelmiä kutsutaan datakeskuksiksi. Tässä datakeskuksessa tuhannet palvelimet toimivat tauotta. Koska ne toimivat ympäri vuorokauden, syntyy valtavasti lämpöä. Tämän lämmön hallitsemiseksi tarvitaan massiivisia jäähdytysjärjestelmiä. Tähän asti monissa maailman maissa datakeskuksissa syntyvä lämpö. Jäähdytysjärjestelmän kautta tuo lämpö vain päästettiin ulos. Toisin sanoen, toisaalla koteja lämmitetään kaasulla, hiilellä tai öljyllä, kun taas datakeskuksissa syntyvä lämpö haihtuu ilmaan. Tämä on sähkön tuhlausta, rahan haaskausta ja haitallista ympäristölle. Tämä oli syynä näihin 3 vuoteen. Suomen tekemä ainutlaatuinen päätös on seuraava. Suomessa on hyvin kylmä. Suurimman osan vuodesta talot täytyy pitää lämpiminä. Siksi lämmitykseen tarvitaan paljon energiaa. Tämän ongelman ratkaisemiseksi Suomen viranomaiset ja tiedemiehet keksivät uuden idean. Se on seuraava. He keksivät, että miksei hyödynnettäisi datakeskuksissa hukkaan menevää lämpöä kaupunkien lämmitysjärjestelmissä. Tätä ideaa ei jätetty pelkästään puheen tasolle, vaan se vietiin käytäntöön. Miksi datakeskukset sijoitettiin maan alle? Suomessa jotkut datakeskukset on rakennettu maan alle. Tähän on tärkeät syyt. Ensinnäkin maan alla lämpötila pysyy tasaisena. Jäähdytykseen tarvitaan vähemmän sähköä. Turvallisuus on myös parempi. Ympäristövaikutus on vähäisempi. Näin maan alla sijaitsevassa datakeskuksessa syntyvä lämpö kerätään erityisten putkien avulla. Mitä on kaukolämpöjärjestelmä? Suomessa on jo käytössä niin sanottu kaukolämpöjärjestelmä. Se tarkoittaa, että suuressa keskuksessa tuotetaan kuumaa vettä tai höyryä, joka toimitetaan koko kaupunkiin putkien kautta. Nyt tähän samaan kaukolämpöjärjestelmään yhdistetään datakeskuksesta tuleva lämpö. Näin ollen talot pysyvät lämpiminä, toimistot ovat mukavia. Kouluissa ja sairaaloissa kylmyysongelma vähenee. Katsotaanpa, miten tämä toimii. Datakeskuksessa palvelimet toimivat ja niiden seurauksena syntyy lämpöä. Tämä lämpö kerätään jäähdytysjärjestelmän avulla. Se johdetaan putkia pitkin ja muutetaan kuumaksi vedeksi. Nuo putket yhdistyvät kaupungin lämmitysverkkoon. Talojen patterit ja teatterit lämpenevät ja näin muuten hukkaan menevä energia muuttuu hyödylliseksi energiaksi ihmisille. Katsotaanpa, mitä hyötyä tästä on ympäristölle. Tämä menetelmä hyödyttää ympäristöä suuresti. Hiilidioksidipäästöt vähenevät. Hiilen ja kaasun käyttö talojen lämmittämiseen vähenee. Tämän seurauksena hiilidioksidipäästöt pienenevät. Tämä on uusiutuvan energian käyttöä, jota kutsutaan kierrätetyksi energiaksi. Uusia luonnonvaroja ei tarvitse käyttää. Seuraavaksi taistelu ilmastonmuutosta vastaan. Tämä menetelmä auttaa vähentämään ilmastonmuutoksen ongelmaa. Tutustutaanpa taloudellisiin hyötyihin, joita ihmiset saavat. Tämän uuden menetelmän ansiosta ihmiset säästävät myös rahaa. Lämmityslaskut pienenevät, kuntien kulut vähenevät, hallituksen tukien taakka kevenee. Eli yhdellä teolla hyötyy sekä ympäristö että ihmiset. Molemmat ovat erittäin hyödyllisiä asioita. Uusi malli kaupungeille. Ja viranomaiset näkevät tämän menetelmän tulevaisuuden kaupungeille mallina. Suurissa kaupungeissa ympäri maailmaa datakeskukset kasvavat nopeasti. Niistä tuleva lämpö on suuri energialähde. Tämän menetelmän käyttöönotto tekee älykaupungeista entistä ympäristöystävällisempiä. Ihmisten elämänlaatu paranee. Kuinka hyödyllinen tämä on muille maille?
Tämä on erityisen hyödyllistä kylmissä Euroopan maissa, Kanadassa, Amerikassa ja monilla muilla alueilla, mutta myös kuumissa maissa tätä menetelmää voidaan käyttää joillakin muutoksilla. Esimerkiksi veden lämmittämiseen teollisiin tarpeisiin, uima-altaille, asuntoloille, jos suunnittelu on kunnossa, tämä idea on erittäin hyödyllinen kaikkialla maailmassa. Tällä menetelmällä on kuitenkin myös joitakin haasteita. Alkuinvestointi on suuri. Tarvitaan erityisiä infrastruktuureja, myös teknisiä asiantuntijoita tarvitaan, mutta pitkällä aikavälillä katsottuna hyödyt ovat suuremmat kuin nämä kustannukset. Siksi tämä menetelmä on erittäin tärkeä. Miltä tulevaisuus näyttää? Koska tämä kokeilu on onnistunut Suomessa, yhä useammat kaupungit haluavat seurata samaa polkua tulevaisuudessa. Jokaisesta suuresta datakeskuksesta voi tulla lämmöntuotantoasema. Kaupungit voivat muuttua omavaraisiksi. Voimme saavuttaa kehitystä samalla kun suojelemme ympäristöä. Lopuksi voidaan sanoa, että tämä upea menetelmä, jonka Pillaat aloitti, osoittaa, miten pieni idea voi tuoda mukanaan suuren muutoksen. Hukkaan menevä lämpö lämmittää nyt koteja. Saasteet vähenevät, kulut pienenevät. Ihmisten elämä paranee. Tämä ei ole pelkkää teknologiaa. Tämä on ajatus, joka näyttää suunnan tulevaisuudelle. Suojelemalla ympäristöä voidaan saavuttaa kehitystä. Tämän Suomen esimerkki opettaa koko maailmalle. Tässä kaikki tältä erää, ystävät. Lisää tällaisia mielenkiintoisia tarinoita löydätte kanavaltamme. Kiitos paljon.